Suomen entinen presidentti Martti Ahtisaari on menehtynyt tänä aamuna 86-vuotiaana. Ahtisaari toimi Suomen tasavallan presidenttinä vuosina 1994-2000. Kansainvälisesti hänet muistetaan erityisesti rauhantyöstään, joka toi Ahtisaarelle Nobelin rauhanpalkinnon vuonna 2008. Rauha on levottomuuksien keskellä elävien ihmisten toinen kotimaa, josta voi saada voimaa. Se on mielentila, jossa ihminen voi vapautua toivottomuudesta. Rauha yltää jokaisen ihmisen sisimpään.